Mä kävelin tästä ohi. En mä tunne täältä yhtään. Kyllä mua on Saarina Tionevosta se vaatii. Taneli on siinä. Taneli on tässä. Siinä on. Mistä sä oot? Oulusta. Ai se on Oulusta se kaveri. Terve. Minä Lohjalta. Juha. Taneli. Et nyt lähempää löytänyt Entä lähempää? Toi on aika kirkas toi valo. No se vähän ja mutta ei tää muuten näe mitään vittu. Niin, mutta tiedät, No mitä Harri? No hemmetti. Pillua. Pillua vai? Pillua hait vai? Hemmetti. Hemmet. Pillu silmäkulmas. Hemmetti. Ainakin otsassa joku tommonen viiva. Se on Justiina vetämä. Kerros, hei Harri, kerros sun illan suunnitelmista. Aiotko sä saada naisia kuin paljon tänään? En yhtään. Aiotko sä pitää hauskaa tänään? Aion. Entäs huomenna? Eikö tänään se? Ai tänään? Ai okei. Kuinka paljon sä aiot tänään pitää hauskaa? Voi hemmetti. Voi hemmetti. Selvä se.